paskaa. Mä otan niistä kiinni, kun ne... Nyt mä otan muuten voito. Otakka. Ai tosta pääsee, tosta pitu keltaisesta. Nice to know. Ui vittu, ui saatana. Kuhan vittu pääsi sinne edes maaliin tässä, please. Tää on jotenkin ihan vitun paha rata mulla. Tässä mä aina putoon, missä nää vitu keltaiset paskat on ja näitä vitu tikkareet. Ei vittu, älä nyt putoa! Ei vittu! Ei vittu! Toinen voitto putkeen.